Terve, se olisi Jusu täällä taas. Tosiaan mun edellisessä videossa kovasti kysyttiin, että onks mun hampaat märäntymässä pois. Mä tosiaan huomasin jo tossa editoidessa, että mun alahampaat näyttää vitun mustalta, mut mä vaan kelasin, että mulla on joku roska suussa. Enkä mä niinku miettinyt sitä asiaa sen syvällisemmin, mut mä huomasin tossa aikaisemmin, että mun hampaat on oikeesti värjääntynyt mustaks vähän tosta edestä, että ei kai siinä sitten. Et sä ole oikeesti ne huumeet on viimein vienyt mun hampaat, mut ei oikeesti tarvi olla niistä kauhean huolissaan, että ei mulla ikinä ollut edes reikiä missään hampaissa. Et noi etuhampaat joo on vinossa, mutta niitä yritettiin joskus suoristaa ala-asteella semmosilla muovisilla hammasraudoilla. Mut meikä mandoliini pureskeli ne aina hajalle ja ne uudet maksoi joku 50 €, niin mun mutsi vaan jossain vaiheessa päätti, että no niitä hampaita ei sitten suoristeta. Mut mun kaikki muut hampaat on kyllä ihan oikeilla paikoillaan ja silleen hammaslääkärit on ihan kehunut, että miten hyvässä kunnossa ne on. Mua kans silloin varoteltiin tosi paljon, että jos mä en suoristuta mun hampaita, niin mun leukaa rupee sattuu ihan vitusti jossain vaiheessa, mut niin ei oo toistaiseksi käynyt, et en mä tiedä kusettiks se hammaslääkäri vaan, että sä sais lisää töitä. Joo, vittu mikä jäpping session, mutta se jatkuu, koska mä muistin muutaman tarinan, mitä mä en oo vielä kertonut YouTubessa. Tänään olisi siis vuorossa Jusu Pyromaani Tales, tarinoita asioiden polttamisessa, sulussa ei Ganja, toi on se kirjan nimi. Eli tosiaan mä olin näiden tapausten tapahtumisen aikaan tosi pieni, en muista ihan tarkalleen kuin vanha, mutta kuitenkin ala-asteella. Ja meillä oli tosiaan tapana naapurin virolaisten lasten kanssa käydä polttamassa pahvilaatikkoja semmosen ison kiven päällä. Ja tosiaan tänä kyseisenä päivänä meillä ei jostain syystä ollut tulitikkuja, joten me päätettiin käydä yrittäen ostaa niitä lähikaupasta. Mutta siellä kaupassa meille tuli mega ongelma. Se myyjä sanoi meille, että se ei suostu myymään VT:lle tulitikkuja. Me sitten fiksuina VT:nä sanottiin, että äiti tarvitsee tulitikkuja grillaamiseen. Ja se myyjä kertoi meille, että no, me voidaan saada sieltä tulitikkuja, jos me saadaan äidiltä allekirjoitettu lupalappu. No me sitten käveltiin tänne mun kaverin kämpille ja meikäläinen feikkas meille mutsilta semmosen lupalapun tulitikkujen ostamiseen. Mutta valitettavasti me oltiin helvetin tyhmiä VT:jä ja siinä lupalapussa luki pelkästään äiti. Mä muistan elävästi, kun me vietiin se sinne kauppaan ja sit se myyjä vaan kysyi meiltä, että luuletteko te, että tämä menee oikeesti läpi? Ja ei tosiaan tällä kertaa saatu tulitikkuja meidän pyromaanileikkeihin. No siirrytään sitten seuraavaan tarinaan, mikä oli näiden pyromaanileikkien loppu. Eli eräänä kauniina päivänä meillä oli tehtävänä sytyttää taas noita pahvilaatikkoja semmosen ison kiven päällä, mikä oli yhdessä metässä. Se kivi oli silleen siististi holjennut siitä keskeltä, niinku siitä keskeltä meni, niin siitä pääsi niinku kiipeämään sinne ylös. Ja siellä päällä me sitten sytyteltiin niitä pahvilaatikkoja ja muuta roskaa. Valitettavasti tätäkään isoa kiveä ei oo enää olemassa, koska joku rakensi talon sen päälle, mut no ihan sama. Ja tosiaan meillä ei ollut niitä tulitikkuja, joten meikäläinen keksi järkyttävän genius planin, miten me saadaan niitä tulitikkuja itsellemme. Eli mun vanhemmilla oli aina takan päällä, tietteks, tulitikkuaski. Joten mä sanoin mun vanhemmille jostain syystä, että joo, mä otan tommosen jumppakassin ulos, ja mä laitan sinne mun pehmolelunipsun, että mä pystyn laittamaan ne tulitikut kanssa sinne jumppakassiin. Mä en oikeesti niinku tiedä, että minkä takia mä en vaan ottanut niitä tulitikkuja taskuun ja kävellyt ulos, mutta tää oli tämmönen tosi hyvä plääni sitten. Sitten me tottuneeseen tapaan mentiin näiden virolaisten kanssa pöllimään jotain poltettavaa, todennäköisesti joko näiden virolaisten kämpi, tai sitten semmosesta isosta roskamolokista, mikä oli siinä aika lähellä. Me mentiin aluksi sinne ison kiven päälle tekemään nuotioa, mutta jostain syystä me päätettiin, että se ei ole hyvä paikka, että meidän kannattaisi mennä Sassin kentälle sytyttää meidän nuotiot. Ja siellä Sassin kentällä oli tosiaan kanssa kaksi semmoista niinku isoa kiveä vierekkäin, ja siinä toisessa kivessä oli semmonen niinku tommonen lohkeema, mikä näytti ehkä vähän joltain uunilta tai jotain meidän mielikuvituksessa, niin me päätettiin, että tämähän on siis ihan täydellinen paikka tehdä nuotio. Ja mehän siinä sitten tosiaan duunailtiin se nuotio, ja sehän leimahti hienosti, sieltä lähti oikeesti ihan helvetin isot liekit. Me sitten mentiin vähän kauemmaksi siitä tulipalosta ihailemaan meidän tihutöitä, kun joku random aikuinen saapui paikalle. Ja se sitten tosiaan kysyi meiltä, että ootteko te niinku sytyttänyt ton tulipalon, että tänne niinku pitää soittaa palokunta sammuttaan toi. Ja me oltiin, ei olla, että me vaan nähtiin noi liekit ja tultiin kattomaan. Sitten se aikuinen ihminen kysyi, että mitä mulla on siellä jumppakassissa. Ja sit mä olin vaan silleen, että joo, siellä on vaan toi pehmo nipso, et ei siellä ole mitään muuta, vaikka siellä oikeesti oli ne tulitikut. Mutta meidän onneksi aikuinen ei kattonut sinne, koska siinä olisi mennyt välittömästi meidän alibi. No sitten tämä aikuinen kertoi meille, että se aikoo soittaa palokunnan paikalle, että missä ihmeessä me asutaan, koska se varmaan epäili meitä, me kuitenkin oltiin siellä paikalla vaan tuijottaensa tulipaloa. Me ei tietenkään haluttu jäädä kiinni, niin me vastattiin tosi ympäripyöreästi, että meikäläinen
tyyliin sanoi jotain, että asun tossa suunnassa, en muista ihan tarkalleen ottaen missä. Ja sitten mun kaveri kanssa vastasi jotain tommosta samanlaista, että joo se on toi Sassin tie, mutta en mä muista missä kohtaa. Ja tää onneksi meni kun menikin läpi, varmaan sen takia, että me oltiin niin nuoria, niin ei nyt voi olettaa, että me edes muistettaisiin jotain talon numeroa. No tässä vaiheessa me sitten livahdettiin vittuun sieltä paikalta, ja sinne sitten myöhemmin saapu palokunta sammuttaan sen tulipalon, ja me ei jääty ikinä kiinni. Ja tän jälkeen me ei enää ikinä sitten sytytelty niitä tulipaloja, koska oli aika lähellä, että oltaisiin jääty kiinni tommosesta. Paitsi tietysti se lintutornikeissi, mutta sitä ei lasketa, koska se oli vahinko. Ja tosiaan terveisiä Makelle, Melanylle ja Lempitille ja muille virolaisperheen jäsenille, että ne oli tosi mukavia aina, kun mä olin veet. Ja mä sain mennä sinne aina leikkimään, vaikka me tehtiin kaikkea vitun tyhmää paskaa. Uusia tarroja on tulossa joskus loppukuusta, ne näyttää tältä. Edelliset tarrat on loppuun myyty. Oikeas mulla on niitä joku 4, mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin niillä. Yksi mun kaveri varas ne, mutta se ei ikinä käynyt hakemaan niitä, niin ne kai vaan on mulla sitten. Tykätkää, jos tykätytyttää, tilatkaa, jos tilatututtaa, ja me tavataan seuraavassa videossa. Moi!